Hello guys. I show you know very funny X the funny clip from Lethal Company made funny look very many PLS. Ai vittu! Ai vittu! Ai vittu! Apua! Tää on piirtetty! Mitä? Mitä vittua siellä tapahtuu? Perästä. Joo. Suicide. Mikä virkas tuo siidi oli oikeesti mitään vittua? Taro juoksujakka. En vielä kutsuttu sit. Tähän. Mäkin menen. Se hirviö söi Jooni. Mikä vittu hirviö se ei oo? Oh! Se ois lähtenyt poispäin sieltä. Ei se vissi lähtenytkään. Semmonen pro-tippi, niin vissi jos sä pidät Eetä vaan pohjas. No mä en tiedä, mä en pysty vittu ottaa tätä nää. Sä et voi ottaa sitä pois. Mä laitan... Joo, mä laitan tän. Okei. Mitä vittua? Täällä valot vilkkuu, niinku fasmafobia. Oh! Kui vittu. Toi on ihan vitun pelottava. Oh! Liikko. Mä voin Joona peruuttaa, näytä vaan mulle, että niin pitää mennä. Okei, katot sitä vaan. Joo. Anta. Joo, peruuta. Mihin se meni? En mä tiedä! Oh. Ei, mihin vittuun se meni? Seuraa mua. Oh, siso. Oho. Oho. Älä kato sitä päin, Joona, kato. Älä kato sitä päin, kato. Oh. Mikä vittu huone tää? Eiku jaetaan tämmönen sota. Tuolla on avaimia tuolla pihalla. Vittu mä en oo tunne kukaan homman. Okei. Oh! Ui vittu! Apua! Apua! Ei! Thank you so much for watch. For this guy to explain exactly Vittua sä teet? like, okay, dude, how about you Tuo oli vittu haijaa.